vielä illat. Tänä aikana nyt lähtee ensimmäisen kerran niin sauna. Testi. Eihän tänä niä mitään. Eihän tule kameralla niä mitään. Saunamman pitäis kohta lähteä. Nyt kerkii vasta ensimmäistä kertaa tässä, että on ollut kiirettä muuton kanssa ja muutenkin. Tänne ei vielä piästä. Mutta eiköhän sekin aika vielä tule. Tässä oli liitäntä valmasi, että tähän saa telekkari. Tähän kohta. Tässä kun huipi, niin voi katsoa telekkaria. Tuossa on uimapatti. Siinä on minun uimapatti ja en osaa sanoa, että kuinka syvyen. Mutta tässä minulla on kyllä helvetin pitkästi, kun tämän täyttää. Että varmaan saattaa päivä hujahtaa, kun tämä ruvetaan tämän kaverin täyttää. Mutta vielä ei. Varmaan tuossa kesällä keväällä. Sitten vasta täätellöä tuhannutta ja näin. Mutta joo, vielä ajattelen iltapidejan teille polokasta. Kuiva sun puhuttaa niin saatanasti tuolla. Semmonen piti hankkia, nyt kuiva sumpu, niin ei niitä jaksa. Kyllä se on niin tympätä niitä pyykkiä laittaa kuivamaan, kun porukkata kun on uusi henkeä on meitäkin, niin pitää tulla sitä pyykkiä niin joka helvetin päivä. Ja joo. Se oli lähellä sitten, oli tuossa niin se kaave, no ennätys ahve 920 grammaa on tähän mennessä paras tälle kaavelle, mutta tapahtui niin, että löi koukun poikki. Siinä on semmoinen, että kun minä huomasin, että se koukku heilu, se olisi pitänyt vaihtoa siinä vaiheessa ja se rupeaa pikkusen sitä rungosta heilumaan. Siitähän se meni poikki, niin tähän mennessä minä aina tehnyt se, että kesällä tai talvella, niin heti jos koukku rupeaa pikkusen heilumaan, niin kannattaa vaihtaa. Kun se kuitenkin niin ne saattaa heiketä, kun minäkin olen niitä puolen kilon ahvenia vaikka kuinka paljon vetänyt tälle talavuun, niin semmosia metiskytä nostelet, niin se saattaa sitten ruveta heikkenemään ja näin, niin oli semmonen ahvi, olisi ollut semmonen möllykkä, mutta ei pysy tällä kertaa. Mutta luulen, että se vielä antaa yhden tilaisuuden tähän loppukeivyvässä, että kyllä mulla semmoiset paikat tuossa on, että pitäis tulla ihan hyviä juttuja vielä. Mutta ensi viikolla rupeaa varmaan tuossa tulemaan sitten kalastuskalaman puolelle vähän jikeä ja tulloa tuossa lisse, vähän päivitystä ja näin poispäin. Mitäs muuta? Veikka sitä ihmet. Mutta kohta sauna. Testi. Mutta eihän sitä pysty videota tekemään, koska ettehän te voi nähdä minun sukupuolielimiä YouTubessa. Tulee tupen rapinat siinä. Niin, siitähän se on ollut hirmu häslinki tuosta artikla 13, vaan mikä vittu se on. Niin hirmu jutut, YouTube loppuu Euroopassa. Askan marjat loppuu. Ei varmaan lopu YouTube Euroopassa. Tai että YouTube ei sitä. Me on niitä höpö juttuja. Vähän on niin kuin liioiteltu nyt taas niitä juttuja. Että vähän vedetty yli. Mutta tuossa kun on nyt noita vaalihommia joka puolella, niin kyllä ei minä jos lähtisin ehokkaisin, kyllä minä perussuomalaisiin menisin ja
minun vaalilause voisi ehkä olla, että postimerkki persii sen ja veksi. Postimerkki persii sen ja veksi. Se olisi minun vaali, perussuomalaisessa minun vaali lause. Se olisi ehkä ihan hyvä. Mutta en minä ikinä lähtisi kyllä kansanedustajassa, että kyllä se tuo nyt tämä homma, mitä minä tiedän, niin se on niinku se lähellä sydäntä ja kyllä se pitää rakastua sitä työtä, mitä niinku tekee. Ei se onnistu se kansanedustajan homma mitenkään. Mutta minä olisin varmaan rehellisin kansanedustaja, mitä löytyy, että haastattelut olisi yhtä suoria kuin ne on täällä YouTubessakin nämä minun puheet, että tulisivat kysymään uutissa, että mitäs mieltä, niin sanoisin ne vaan, että postimerkki persi CBX. Kysyisivät multa, että mitenkäs tämä budjettihomma, niin näistä ihan varmaan budjetissa ruvetaan säästämään, kun postimerkki persi CBX. Niin en tiedä. Vaikkee sanoa, kun en oo ennustaja. Mutta eikä tässä. Lähettävä vaimon kanssa saunan, lapset nukkuu jo. Pikku saunomaset siinä ja sun muuta. Vähän nuija. Ihan ne perussetit. Jaksaa huomenna taas kairata sitten. Päivällä taistellaan leivästä ja illalla lihasta, näinhän se sanonta menee. Mutta eipä mulla oikeastaan tämän kummasempia lärinöitä. Minä rupeattelin monen päässä jo kohta saunaan ja palataan asiaan. Moro!